Hyvää iltaa Kotkalainen jalkapalloyleisö ja on ilo urheilugaalan ja sporttipassin puolesta vielä onnitella Teemua viime vuoden läpimurtopalkinnosta ja varmaan kaikki ollaan sitä mieltä, että tämä Teemun osalta jää läpimurroksi ja Teemu nyt tässä sitten luovuttaa stipendin eteenpäin, jonka sai tämän palkinnon yhteydessä. Mutta raikuvat aplodit Teemulle ja sitten vielä Teemu, kiitos. Eli moi vaan kaikille, eli tämän stipendillä haluan esittää mun kiitoksen Kotkan Nappuloille, missä aloitin mun futisuran ja missä mun ekat pelit pelannut. Eli tässä iso kiitos vaan Kotkan Nappuloille. No, totta kai halusin lahjoittaa just Kotkan Nappuloille, että sieltä mekin on saanut kaiken alun ja kaikki ne ekat pallokosketukset on sieltä lähtöisin, niin halusin lahjoittaa niille, että joskus sieltä tulisi samanlaisia tai jopa parempi pelaaja kuin minä. Okei, hyvä. Missä siskaat? Okei. Missä siskaat? Ole hyvä. Terve. Moi Paolo. Miten menee? Haluatko nimmari? Ota siitä. Ota siitä mukaan. Ja vaikka... Siinä ole hyvä. Me Tuukalle ja Sampulle. Sä oot ennenkin kirjoittanut, kun sä tiedät, että se pitää ilmas kirjoittaa. No joo. Paremmin menee, mutta ei ole. Joo. Tää oli puskumaali, koska okei. Okay. Okei. Okay. Muistat sä tän vielä? Joo, kyllä. Laita vaan nyt, kun kerran on mahdollista. Ei oo mikään sillä tavalla. Moi, terve. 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 Mitäs tässä? Lomalla. Lomalla? Joo. Siitä voit ottaa jo. Siinä, olkaa hyvä. Olkaa hyvä. Siinä. Kiitos. Noppikseen vai? Joo. Moi. Siinä, ole hyvä. Ole hyvä. Ole hyvä. Moi, ole hyvä. Laita johonkin kohtaan, laita pelin numero kanssa. Joo. Sä oot oikein niinku laittautun tänään. Kyllä. Kiitos. Olkaa hyvä. Joo, on ollut hieno seurata sun uraa. Kiitos paljon. Sä oot hyvä Kiitos paljon.